Nyt on siis kaikki valot paikallaan ja kyllä tuli siisti. Laitetaan kaasuiskarit tänne. Se pitäisi olla iskarin alempana. Ei, meillä pitäisi olla lyhyempi iskari. No se on toinen vaihtoehto. No, tämä iskariasennus nyt niin, tämä ei hirveän pitkälle jatkunut, eli tämä tyssäs ennen kuin tämä oikein pääsi edes alkamaan. Semmonen enää mä en tohi kysyä mitään. Päivä jo niin pitkä. Ei enää next tube. Se on the end. No niin, täällä olisi suojausvalmistelut tehty. Pitäis sitten ruveta maalaille. Tuleekohan hiki ennen kuin on kierretty tästä yläpuoli ja alapuoli. Ei se auta, kun ruveta kastaa ämpärihin noita. No ei vaiska. Sen verran laiska miestä. Vanhana rakennusmaalarina niin ruiskullahan se pitää maalata. Mä sekoittelen maalia ja rupean testaamaan mitä siitä tulee. Sitä mä en tiedä vielä. Vaikka kuivana rakennusmaalari on jo valmiiksi, niin en mä silti tämmöstä oo maalannut. Kyllä ne enempi on ollut niinku taloja. Mutta kaipa se onnistuu tuokin. Katsotaan. On se eleen. Ois siinä hiki tullut, jos se olisi ruvennut käsin maalaa. Se on tosiaan pohjamaalivasta ja mustalla pintamaalilla vetää sitten vielä, mutta vetää kunnon maalit allekin. Sinne on vetty pohjamaalit sinne alas ja ylös. Sinne tulee tosiaan musta maali vielä sitten. Katsoppa, kun lähti roskia jostakin makiasti tuo pohjamaali. No, ei se mitään. Ei muuta kuin ruiskun pesu ja huomenna vetää mustat värit sitten tänne ylös. Hienosti onnistui ruiskulla. Nehän on pohjamaalit kuivannut. Aivan asiallisen näköiseltä näyttää. Nyt pitäisi ruveta suojailemaan vähän lisää. Pitäisi maalata tuo nostimen kyleet samalla. Tulla pintavärillä. Vähän hivasta niitä ja vettää niihinkin väri päälle. No niin, Juho, mitä me tehdään? Sekoitetaan tää maalilla valmiiksi ja jännitetään, että tuo ruisku toimiiko. Semmonen pikku ilmiö, että tuo ohenni, mikä tuossa pohjamaalissa oli, niin sehän liottaa tämän kaiken limaksi tämän kuivuneen lateeksin tuolta, niin mä vähän hirvittää, että jos tuolta koneesta on irronnut vuosien saatossa kertynyttä, niin sitten ollaan ongelmissa. Ja loppuu kyllä ruiskulla maalaaminen siinä kohtaa, kun se alkaa tukkii oikein kunnolla. Mutta katsotaan. Kokeilemalla selviää. Niin. Meillähän on suojaukset siellä aika hyvällä mallilla. Että nyt me päästään suoraan maalaan. No niin, kaikkien ruiskuntaistelujen jälkeen niinkö arvata saattoi, niin sehän oli sulattanut ja letkusta lähti koko ajan. Täällä on semmonen sihti täällä kahavassa, niin muutaman kertaa sen on putsattu ja nyt pääsis yrittää maalata. Katsotaan miten tämä onnistuu. Vähän tuntuu niin kuin se alkaisi tukkiin taas. Kato. Joo, hyytty. Paine meinaa loppu. Ei tuumaa. Aikaisemmin oli puhe siitä sihdistä, niin nyt se olisi siinä kohtaa meillä ollut. Se on ihan täynnä tuommoista. Se kuuluisi olla tän näköinen. Niin se oli muurautuu vaan, mutta se ei virtaa sitten läpi tuo maali. Tää vastapäin, että tekee tuonne ruiskuun. Mutta jos me selvittäis tästä, niin kyllä me aika paljon parempi lopputulos saadaan ja aika paljon nopeampaa täytyy olla tilaa. Ja tosiaan tää ruisku kyllä varmaan toimisi, jos siinä olisi, että sillä ei olisi ikinä maalattu mitään vesiohenteisia maaleja. Ja se voi kuvitella, että kun se on päältä tuon näköinen, niin se on sisältä melkein saman näköinen. Noin me saatiin se maalattu. Tosiaan tuota alahalta mä en maalannut tuota pintamaalilla, kun siihen pannaan levy päälle, niin sinne on vetty tuo pohjamaali kuitenkin, niin ei se ainakaan ruostu enää. Tuosta vähän tuosta laijasta sukkuttelin, kun tulee maalia ja niin. Muutama valuma siihen tuli, kun vähän läheltä ruiskutin, mutta
Kyllä ne sinne uppoo. Nyt ruvetaan tätä nostiossa maalaan. Ei tästäkään näe sivut maalataan vaan ja viksaillaan pois ne ja joo, katsotaanpa kohta lisää. Nyt me ollaan viimein otettu nää telaajapensseli käyttöön pelkästään. Tiedetty nuo laijat nyt tästä nostimesta käsityönä. Ei vihti joutu suojaahan niin paljon, jos kiertät ruiskun kanssa nuo kaikki. Ja ne on noin pieniä osia kuitenkin, niin se tulee hyvän näköiset tuollakin konstilla. Telat ja pensselit on vaihtunut mihin? Vielä pienempään ruiskulla. Tosiaan ensin isolla ruiskulla, sitten noita ruvettiin maalaan nuo reunat tuosta nostimesta. Tilalla ja pensselimellä. Ja sitten kun tuo pitää maalata tuo kokonaan, ja tuo iso ruisku on vähän liian iso siihen, niin mä otin vielä yhdenlaisen työkalun tähän maalaamiseen. Kun tää on nyt maalattu isolla ruiskulla, pikkuruiskulla, telalla ja pensselillä, niin pitäisi olla hyvä. Kaikki ainakin kokeiltu. Niin. Nyt ohennellaan maalit ja kohta kokeillaan. Huomenta. Se olisi lauantai. Taas kerran. Nyt olisi oikein koko päivän aikaa värkät. Onko? On. Jaksatteko me värkätä? Jaksat. Nyt sullakaan ei oo mitään iltamenoa. Onko? Voi olla tai ei. No niin, hyvä. Katsotaan. Onkohan kukaan tehnyt tää valmiiksi? Veturi on siinä. Ei oo kukaan käynyt yöaikana tekemässä kärryä valmiiksi. Täällä olisi tämä mun porrasprojekti oottamassa. Olisiko sulla semmonen ovi-aamu? Tuonne, tai ovi ja ovi. Suihkuseinä ja sitten vessa-ovi ja sitten tämä ovi ja sitten hyttysverkko-ovi. Mä löysin sulle 4 aukkua täytettäväksi. Hyttysverkkoa sulla. Miksi? Ei niitä tuukka, se liimataan vaan. Niin, mä löysin nyt 4 aukkua täytettäväksi. Onhan siinä jo yhdelle päivä. Aloitetaan kahvin juonnilla. Onko maito? Ei oo. Melko hakki. No niin. Siinä on ensimmäinen homma. Selvä. Nyt niin se on pintavärit päällä. Kyllä siinä nyt kelepaa tepastella. Perttu oli jo aloittanut paketin suolistamisella. Jaha, täällä on jotakin oikeita töitä mulle tarjolla. Rokkivehkeet se on. Mennään vähän muokata. Jaa, tästähän tulee siisti. Mä laitan tää laitteen pois, niin mä voin keskittyä. Kyllä, kiitos. Katokko Pii hienosti sitä siinä, niin nyt se on kiinnittynyt siihen. Riittää kauan kun pitää paikallaan, niin ei kerkiä tehdä sille vaikka pitää. Oi ettäkö menee hienosti. Täällä ei vaan oikein näe, kun on vähän lähellä sitä. No, kokeillaan laittaa jatkoksi. Pannaan siihen toinen lasi vielä kylkeenkin. Muokataan sitten jos Kyllä me osataan se siihen muokatakin. osataan. Siinä tuli näpästyä tähän tämmönen hyttysverkkokin tähän oviaukkoon ja oviikin pantiin takaisin. Suihkuseinäasennus on tauolla, siihen pitää saada yksi semmonen pikkunen lisu, että saadaan se siihen asennettua. Niin nyt me meinattiin ruveta levyttämään tätä Mika-huonetta. Se on aika iso. 2,2 metriä kertaa paljon 2,5 mitä tää on levy. Mennäänkö me sinne töihin vai? Mihin? Tuon. Vaihdetaan se. Mennään sinne. No niin. Nyt alkaa ole he suihkuseinäkin paikka. 3 vai 4 tuntia myöhemmin. 4 sekuntia myöhemmin. Näytäpä miten se toimii. No niin, menepä sinne suihkuun. No. Viima. Ihan viimeisen päälle. Mä kävin sivutyönä laittaa tuohon peilin paikalle. Rupeaa valmistua tämä meidän kopperoihin. Kyllä tämä
sähkömieskin asentaa. Ready profile. Saat laittaa sitä kengät tuonne sänkyyn alle piiloon. Ai niin, ne tulee sinne valosta. Mika on ottanut ikkunasta ylimääräisiä liimoja pois. Yes. Ja niitä ottanut pois sitten, kun tuolla oli nuo vahvikkeet tai millä laitettiin oikeaan kohtaan tuo, niin niitä on ottanut tuosta irti ja semmoista. Kyllä. Ja putkimies ilmestyi taivaalla haja. Onko? Meillä on täällä sunnuntai vuoropaikalla. Aika hiljasta on. Joo, on. Ei täällä niinkö seuraavasta palakkaryhmästä ei ole paikalla ketään. On se makia tuo veturi. Nyt on mieluinen kampe. Täällä on mun maalaama. En tiedä, jostain syystä ei ollut kunnolla kuivannut. Yöaikana pisti vähän lämmintä siihen. Jahas, täällähän on kärrytyömaalla edistystä tapahtunut. Tepi ollaan saatu taas tänne. Pysyykö tämä sillä yhdellä iskarilla ylhäällä? Kyllä sinne saa sen toisenkin laittaa. Joo, saa, mutta mä vaan mietin, kun se taitaa olla 2,5 newtonia. Eli nyt mitä tehdään, niin laitetaan kaasuiskarit tänne, eli että nämä pysyy ylhäällä. No, mittakuvissa kyllä raskas suunnittelu oli ihan oikein tehnyt, mutta aina ei mittoja muista lukia, niin tämä palanen täällä, niin tämä pitäisi olla ihan niin lähellä tätä seinämää, että miten se vaan voi olla, sen takia, että se mahtuu menee se iskari ole sitten tuolla, koska nyt käy semmoinen tilanne, että kun tämä laittaa tästä näin. Mihin se ottaa? Ei niin, iskari se tulee varat. Se menee... Se pitäisi olla iskarin alempanakin. Ei, meillä pitäisi olla lyhyempi iskari. No niin, no se on toinen vaihtoehto. Okei. No niin. No, tämä iskariasennus nyt, niin tämä ei hirveän pitkälle jatkunut, eli tämä tyssäsi ennen kuin tämä oikein pääsi edes alkamaan. Ei se hirveästi muuten kärsi edes olla niinkö. Ei. Mutta onko se justiin, kato, tässä on joku, montako senttiä se kärsii olla tuosta lyhyempi. Ei sen Hei, mitä jos me laitetaan tänne toiseen päähän? Semmonen, niin semmonen erilainen. niin. Mitä jos me porattaisiin ihan kuule reikä tänne? Sitä mä niinkö ehdotin, että jos se lyö vaan tästä... Läpi. Niin. Tai mielellään tästä putken kohdalta, katon, niin sehän tulisi tosi tukevasti. Porataan tuohon reikä, tehdään jenga siihen, katkaistaan tämä ja laitetaan sitten tuo. Pitää rullamitalla mitata tästä päästä, paljonko se on niin minimimitta tässä. Mutta tämähän on heti huomattavasti, kato, lyhkäisempi nyt. Kyllähän tuo varmaan mahtuu mennä. Niin se varmasti me saadaan, se kyllä menee sillä. Tehdäänkö kuule sillä lailla, että testaat tähän, että meneekö tuohon perus 8 millin mutteri. Jos siihen menee 8 millin mutteri, niin mitataan täältä tänne ja tehdään siihen sitten oikean kokoinen jenga ja porataan sinne vaan ja pultataan sitten jengalla toinen pääkin. Juu. Ei tämä vielä loppunutkaan tämä meidän. Vähän kompromisseja vähän. Se alako melkein sillä, että lopetetaan, mutta kyllä me kokeillaan se laittaa sinne. Tehän tulette nyt yllättymään sitten niin tästä aikaansaamisen määrästä. Eli täällä on kyllä hihat heilunut ja hommat on edennyt. Perttuli laittaa tuossa listoja. Annetaan sen rauhassa mittua se, mutta tosiaan semmosia, en muista onko ollut, mutta nyt esimerkiksi tässä on maalattuna. Tämä näin, se on täysin valmis, toimii. Perttuli menee pois eestä, niin sitten me päästään. Eli nyt tässä on normaali tilanne. Tuotetaan tuosta. Se laitetaan tuonne. Tuota nostetaan tuon verran. Täällä on tämmöiset magneettipalat. Tarttuu tuonne. Se tiputetaan, se jää tuonne. Sitten otetaan tästä kiinni ja käännetään se tänne. Nyt se hulahtaa vielä läpi tuosta, mutta tähän pohjaan tulee pelti, joka ottaa näihin kiinni, että se on samalla tasolla noiden luukkujen kanssa. Ja sitten se tulee olemaan siellä. Eli me pysähdytään, ollaan parkissa, niin meillä menee tuosta avata lukosta, näin. Otetaan tämä. Käännetään tuo. Käännetään tuo. Laitetaan nuot oikeisiin paikkoihin. Otetaan tämä täältä. Laitetaan tuohon ja kävellään sisään. Tervetuloa sisälle. MG Verhoilu teki meille Ylivieskasta verhoiluhommat.
on hienot. Eli nyt meillä on keittiö täällä. No ei nyt täysin valmis, mutta aika lailla valmis. Eli tämän näköinen sitten nyt tuli. Säilytystilaa löytyy meiltä täältä. Kiinteästi asennettu, koska sillä on tuo supparikotelo. Täällä lisää säilytystilaa. Tämän takana säilytystilaa. Ne on nyt levytetty umpeen, eli ne on asialliset, eli sinne saa vainio paiskata sitten pottupussiin esimerkiksi. Sitten täällä on näitten alla kans säilytystilaa, eli saa tänne sitten tavaraa. Ja tää on molemmin puolin täytetty. Äitimuori teki tänne verhohommia, eli nyt meillä on verhot. Joka sänky on oma, eli no tää nousee, kato tästä kun tuohon tulee 12-senttinen patja, niin saat niinku itse piiloon tuonne. Valot toimii oikein, nämä on kaas siellä teetetty, nyt on asiallisen näköiset näet ja tänne pääsee sitten täältä kiipeämään ylös. Onneksi mä en oo täällä. Tähän tulee sitten vielä semmonen palli, mistä pääsee menee tuonne ylös. Eli ne on paikallaan siinä. Sisällä tosiaan niin valaistus on nyt saatu tehtyä ja meillä ei ollut aivan vielä tarpeeksi, niin ei mitään, huoli pois. Pistettiin Valostorille taas tilausta tuleen ja laitettiin tähän yksi kokonainen tämmönen niinkö kisko. Ja se, mikä tästä tekee siisti, on se, että tämä on saman kiskoin, siellä on 2 eri nauhaa, eli tuolta päästä tulee syöttö tähän asti, ja se on niinkö verhotankoon asti, ja sitten tuolla puolella on oma, eli sitten kun me halutaan, tai Juha haluaa, tämä on Juha-sänky, niin se haluaa itselle valot päälle tänne, niin tadaa, se saa näin. Eli nyt tämän kärryn valaistus on valmis. Elikkä nyt on siis kaikki valot paikallaan, ja kyllä tuli siisti. Tässähän on meillä sillä lailla, että mä haluan nyt esitellä tämän meidän valaistuksen, miten tämä toimii. Eli nyt kun tänne vehkeeseen tullaan, niin meillä on tosiaan kaikki valaistus menee päälle sillä lailla. No täällä on 2/4 päävirta, eli me laitetaan tästä. Nyt meillä on kaikki 2/4 jännite on pois täältä. Laitetaan päälle. Se syöttää virran tälle Purelux-paneelille. Myös Valostoreita löytyy. Ja tuosta me laitetaan, niin sillä lähtee meillä kaikki valaistuksen liittyvää niin syöttöä. Eli kaikki alustaan, niin meillä on laatikostoisa, ulkovalot, kaikki muut toimii sitä. Sitten meillä on tämmöinen paneeli. Tätä ei yleisesti käytetä, mutta täällä laitetaan sen tekapiilotti, kun täällä muuten kaikkea vaihtaisi. Niin tää on siitä hyvä, eli meillähän on eri paikoissa eri nauhoja, mutta me tällä yhdellä kaukosäätimellä pystytään säätämään. Eli tämä ruokailutila, kautta tämä on esimerkiksi meillä, niin se on täällä ykkösalueella. Me painetaan tuosta ja sen jälkeen me voidaan säätää sitten tällä, että halutaanko me esimerkiksi minkä väristä. Eli näin vaihtuu tuonne, niin tulee, miten se nyt sanotaan, kirkkaampaa, sinertävämpää valoa. Ja sitten kun me laitetaan toiseen suuntaan, no niin, nyt on kaikista kirkkain. Ja sitten kun halutaan lämpimämpää sävyä, niin voidaan mennä aina näin. Ja sitten täältä saadaan, eli jos ajatellaan, että ehkä tämä voisi olla aika kiva sinne värilämpötila. Sitten me pystytään säätämään tätä kirkkaus, eli mikä on se kirkkaus, mikä me halutaan, eli jos me halutaan näin himmettä. No sitten, nyt me ollaan tässä tilanteessa, ja normaalisti käytetään sitten niin valoja vaan täältä. Ja sehän muistaa se sitten siinä samassa, missä se on ollutkin, eli mä laitan valot päälle, niin se syttyy siihen, mikä se on viimeksi ollut säädetty. Ja tällä samalla säädetään myös sitten esimerkiksi tuo takatila. Pystytään näin säätämään sinne värilämpötila, kirkkaus, halutaanko kirkkaammalla, halutaanko himmiämmälle, mihin halutaan. Ja sen mukaan sitten, niin se toimii justiin semmoisena kuin me halutaan. Eli nyt esimerkiksi himmennetään, niin tää on nykyaikaa. Ja tämä, jos halutaan laittaa johonkin paikalle, niin pystytään laittamaan vaikka näin. Jos ei ole esimerkiksi tämmöistä, niin jos te haluatte kotiin laittaa, niin ei tarvitse tilata tämmönen. Ja sitten ne LED-muuntajat, niin te saatte tämmöisen valaistuksen rakennettua myös itselle. Ja mikä parasta, niin Valostoreilta, kun te tilaatte näitä, niin koodilla KKM te saatte 10% alennusta kaikista näistä. Eli jos haluatte tehdä samanlaisen valaistuksen kuin esimerkiksi meillä, niin ei muuta kuin Valostoreiden sivuille ja sieltä varaa. Tai jos te haluatte esimerkiksi autoon laittaa näitä paneeleja ynnä muuta, niin näitä kans löytyy sieltä. Käyttäkää koodia, se ei saa meitä ja se on myös apu teille. Sitten päästään toilet, eli vessa. Mulla muuten ensimmäisiä kertoja, kun oli ulkomailla, niin mä yritin mennä sinne, että where is WC? Kaikki kahtomaan ihmiset, että mikä WC? Sitten mä ajattelin, että kai se nyt on niinku ihan kansainvälinen sanonta sille, että WC, mutta se ei ole, se on toilet. Eli täällä on meillä vessa, ja no niin. Nyt sitten semmonen, mikä on ollut kaikilla melkein suurimpia aiheita. No,
Mitä veikkaatte, jos meillä on putkiasentaja tässä kautta putkifirmaa, yksi omistajista, niin mukana meillä tiimissä, niin hoitaako se meille ilman vai? No kyllä se laittaa sen kuntoon meille. No, täällä on nyt kuitenkin tällä, että täällä on poistopuhalli, eli on kuitenkin pesuhuone. Tällä hetkellä se puhaltaa tuonne meidän vaan tänne yläpuolelle, eli ei mene ulkoilma. Ja se on semmonen, että kun sammutetaan valot, niin me saadaan säätää kauan kun se pysyy päällä ja milloin se sammuu. Ja tää on tosiaan, mä Kärkkäiseltä kävin hakemassa, se oli edullinen ja tuo se pystyy säätämään se ajaa, että kauan kun se puhaltaa. Nyt se puhaltaa minuutin ja sitten se sammuu, sitä voi säätää. Vessan pönttö, se on meillä paikallaan. Eli semmonen sitten nyt tuli, se on ihan posliinipönttö. Sinne tehtiin koroke. Siitä menee, kun tää on murskaava pumppu, niin se menee tuolta ulos. Ja tässä on meidän WC-paikka. Eihän täällä liikaa tietenkään tilaa ole, mutta yllättävästi kuitenkin. Suihku on valmis, eli täällä on tämä meidän suihkukaappi. Tai eihän tämä kaappi, joka täällä on tämmönen ihan oikea seinä. Niin, tämä on näin, niin tuolla on tiivis, alhaalla on tiiviste, niin ei pitäisi tulla vesi sinne. Ja pojathan tosiaan teki tähän sitten kunnolla kaatua, että kyllä se tänne tulee. Tässä on sitten suihkusääji, joka ei vielä täällä ole. Ja tämä kääntyy tänne laajalle. Tähän tulee vielä lavuaari, eli saadaan kädet pestä. Niin se tulee mahdollisimman pieni sitten, niin Ville hommaa sen. Semmonen se on. Eli hyvin on edennyt täälläkin ja tosiaan valot ja systeemit on saatu nyt. Ja tää on mun mielestä niin kiva juttu, eli täällä oli alakossa tuntuu, että oli vähän liian vähän vielä tässä valoa. Niin sama kisko menee täältä laijasta tuonne asti, mutta se vaihtuu tuossa kohtaa sitten sängyn valoksi. Eli silloin kun tähän tulee verho eteen, niin tuo verhon tuo puoli ei pala silloin kun tällä puolella poltetaan valoja. Master bedroom, eli meidän tämä, tai minun huoneeni, niin täällä on nyt levytetty tää ja sitten haluttiin tietenkin, että kun tänne tulee, eli nyt meillä tulee ilmanpoistot tulee muutaman paikka, eli tänne tulee ilmanvaihto ja se menee sitten ulos täältä huoneesta ja se on sen takia, että sieltä saadaan viili ja ilma tulee tänne päin. Sitten meillä tulee tuohon pesuhuoneen katon päälle tulee kans yksi poisto, onhan meillä liesituuletinkin ja korvausilma tulee semmonen räppärä tuohon oven yläpuolelle, eli semmoset on tarkoitus laittaa tähän. Mutta tämä tosiaan eristettiin, että täältä niinkö, ei tuo lämpö tuu tuolta ulkopuolelta tänne ja jos nyt sattuu olemaan sitten talvella tai kylmää aikaan, niin ei sitten hohkaa niin paljon kylmää tää, niin tänne tuli sitten uretaani ja winfoamit tuohon. Tähän tulee tietenkin se levy vielä päälle ja tähän tulee sitten meille seinä. Mutta nyt Perttuli tekee meille listahommia, Tepi laittaa meille iskarit noihin laatikoihin ja mä oon joutomies. En mä oo joutomies, mutta mä arpian muihin hommiin. Niin aloitetaanpa hommat, niin katsotaan mitä ollaan saatu myöhemmin aikaiseksi. Eikö onnistu? Onnistu. Meillä oli vaan väärät päät tähän meidän. Paljonko pitää olla maksimikorkeus? No sitä mä en mitään. Jos me laitetaan se niin tähän kohtaan porata ja tehdään siihen kiinni. Joo. Silloinhan se pitäisi mahtua sillä olemaankin. Joo. Kyllä. Onpa hän rälläkään nyt ensitöiksi. Mitenhän tässä käy? Nyt mä tarvin porakoneen, poraterää, kierretapi ja sitten en paljon muu. Oi kauhea, täällähän oli vain monenlaista. Mikä kierre se on tuo 8? Onko se millisellä nousella vai? Onko se M8125? Siitä. Ihan siistin värinen tuo musta. On. Viksumman näköinen se on. Saa tähän makkultaan, niin tämähän on oikein hyvä. Hei, sitä ei saa tehdä. Minkä kosilla sä teet? 7. Se on 125. Häh? Eikö se ole 125 kieli? Tuolla pitäisi olla oikea kieli. Mä otin oikea, mulla on oikea tappikin. Kierretappi. Eikö se ole 675 ole se? Joo, mutta menee nyt 7. Siinä on paljon voimaa. Tuo saa oikeassa se 670 terä. No tuo 670. Mä verkkaan toi. Nyt mä tarvisin 13 milliä lista. Miten voi 13 ne uupua? Puu kerkis mua ennen tänne. Sano, oikea koko hyviä. No kun tämä pomppaa justiin
Siinä. Se oli väärässä järjessä, kun se tuossa on kato. Miten mä oon väärinpäin. Kyllä mua huijatti. Kohta lähdetään kahville. Lähdetään tämän paikalle. Työskennelty on mitä? Puoli tuntia. Niin, puoli tuntia ja nyt mulla on kaikki työkalut tässä läsnä, niin seuraavissa ei mene enää kauan. Jos tämä nyt on oikeassa kohtaa. Joo, vähän alaspäin. Siinä. Se oli siinä. Sitten vielä tuo. Tuo on 4 kertaa, niin se on molemmat puolet laitettu. Nätti homma. Nyt mä käyn kahvilla. Kato, sinnehän jäi yrymykketilla. Itsi hyvä. Ei riitä. Päästä vähän. Onko se aivan löysä? Joo, ei. Tämä riittää, jos sen toisen laittaa. Joo. Mutta meillä on 350 nyttönysikki tuossa. Nää on 200, sitten meillä on 350 tuossa. Siis onko 4 ja 200? Ei. Meidän pitää katsoa nyt testata, että mikä on oikein. Okei. Ettei vielä laitetakaan toiselle puolelle. Mut siis saa mä katson sitten porata kaikki reijät ja tehdä valmiiksi. Niin, totta. Joo. Vaihtaa. Kyllä. Nuo varulla. Sitten vielä sammapo uudestaan. Sammapo uudestaan. Ja tuonne reikä. Kuka tähän tämmöisiä levyjä antaa? Sitten kierre. Se on todella hyvä. Sitten saat ottaa seuraava jopi. Next. Niin, niitä vaan kato valmistuu noita hommia. Niin. Tääs Viljami on touhunut. Ollut töissä. Mäkin on käynyt siellä. Vähän menee niinkö pitempään tuolla. Mä voitin kyllä Lotostakin tossa ja silti mä lähdin töihin. Älä Joo, Eurojaskasta kuule tuossa, oliko se perjantai? Niin. Joo, olikohan 10.60. Ai. Kyllä piti maanantaina vielä lähteä. Vaikka tässä lottovoittajana. Laittanut työnteille viestiä. Tää lottovoittajana tässä ollaan. Voitettua Eurojaskata. En tuu maanantaina. Joo. Mitä mä sitten vielä lähdin? Tivistekö? Tivistä sinne. Ihan niin läheltä kuin saa niin sinne vaan paikalle. Joo. Selvä. Miten te pinuu meidän lokasuoja-asennukset? Ne on viimeisempää. Mä sun mallin mukaan teen kaikki. Niin, mä en kerennyt tulla laittaa olla. Et sä olit Pekkasella tyylisempi. Mutta ne on kaikki paikalla. Oli mulla sitten tämä yksi rekkakuski, tämä Eemi siinä vähän niinkö vänkäri. Jaa, miten sä oot se saanut työn? No mä otin sen niinkö, se oli niinkö silmänä siinä, kun mä tuolla laittelin niitä. Ei mulla oo täällä mitään hommaa, mä lähtee kotiin. Niin hyvällä mallilla. Kysytäänkö tuolta Mikalta? Mä en tiedä, tarvii. Tuossa matkalla voivottelin, kun mä tultiin tänne. Meillä on aika iso to-do-lista, niinkö? Onko näin? Tiedätkö mistä tepii tämmöstä? Tip-topilta vaan. Ei mikään noita tekemään. Koko modulle. No, sieltä. Modulen Mutta mistä ettei tee tota tee. Kisapaikalla meillä on siis Milwaukeen akkukompura, mitä käytetään sitten, jos mennään line-upia näin, mutta me halutaan, että meillä on sitten niin ihan oikea tuommoinen iso kompressori, jos satutaan jossakin vaiheessa tarvii sitten nopeampaa ilmaa ja me saadaan isohon säiliö sitten ilmaa. Ja letku Kela tulee tänne taakse ja mä tarkoituksella hommasin tuommoisen erilaisen kompressorin, mikä on niin öljytön kompressori, niin sen pystyy laittamaan kyljelle ja tästä syystä se mahtuu sitten tuonne väliin. On hyvä tuommoinen upgrade. Miseliini, iso parannus. Niin, me ollaan ennen semmosella säiliöttömällä Michelinin kompuralla tehty monta vuotta, niin viime vuodelle vai toissa vuodelle hommattiin sitten semmoinen toinen kompura, niin se on nyt ollut, mutta se jää Suomi-käyttöön se kompura ja tämä tulee tähän käyttöön. Siinä on moni kilpailukumppanikin tullut meitä auttamaan, kun meillä on ollut rengas pois vantelta ja ne on katsonut, kun me ollaan sitä tuon kokoista Michelinia kannettu sinne vanteen tykö, niin ne on äkkiä tuonut meille uutta kompurata. Saatte lainata tätä. Kuinhan se jytisee tämä koko meidän? Tuoko saa olla noin kyljilläänkin? Ja mä ostin tuossa öljytön kompuri. Niinkö? Joo. Jaa. Siksi mä voin Joo. käyttää sitä päälle. Kyllä mä uskon.
On käteen. Vähän tarvii lamppua ja... Ja täällä olisi ilmaakin jo nyt. Niin se on noin tehokas. Siihenkö se siunataan? Jos Mikalta kysyväkin, eihän sitä tuohon voi laittaa, kun siinä on tuo... Pitääkö se sehän jää tuolta alareunasta, sinne pitää joku vyllipala tehdä. Kato, kun täällä menee tämä putki ja se on tuo johtokin nyt tuolla välissä, mutta niin se jätetään putkeen verran irti tuolta alapuolta. Laitetaan fylliväliin vaan. Joo. Tuota samaa putkia. Niin jo. Pikkupätkä sinne. Siihen pitää käyttää melkein... Tää tehdään vähän isomman pultireikko, laitetaan sitten kato sinne kumit vielä, et se ei hinkaa tuota säiliötä rikki. Niin katsotaan kumimattua sinne väliin. Niin tänne pohjaan. Niin säiliön pohjaan. Sehän vastaa tonne yhtään vähän vissiin ainakin molemmat, mutta sehän ei sitä ihan ilmiöllä. On siinä vähän väliä. Joo. Sopiaako se kompura löytää paikalle? Kyllä se siellä. Se on vähän niinkä on siinä. Vähän niinkä pois suvita sitä. Mä löytäisin sitä sopivan mittaiset pullut. Joho. Se tulee sinne. Se on aika timmipaketti, kun se tuolla on. Kun kumitallukat tonne väliin, niin se enipärinä jää pois. Tähän asti jo. Se tuota vielä. Pura. Ei, villistäkin. Eikö mennyt Boltsoni paikalle? Aivan hirveän tämän verran pitää reikäisen. Oho. Hehe. Onko ensimmäinen vai viimeinen niin? Se oli viime. Ei tuu kahdella kiinni. Nyt se passi. Saa luvan passia. Saa luvan passi. Ei vielä pultata kiinni, kun sinne pitää no kumeet laittaa väliin. Meillä ei nyt niitä justiin oo. Varmaan tännekin saa rikaat laittaa. Se oli semmonen. Enää mä en tohi kysyä mitään. Päivä jo niin pitkällä. Eikö enää next? ei nyt tälle päivälle. Joo, nyt se on hyvä. Ei enää next päivä. Se on ennen.